Kaikki kun mua kohore. Tarkoitan, monet olisi tuntenut mitään lääkkeitä. Ja nyt täytyy muistaa se, että esimerkiksi jos jollakin on ylipainoa, niin sitten ei ole tullut jotenkin merkittäviä sairauksia. Totta kai siinä vaiheessa lääkärit punnitteeseen, kun sulla tulee lihavuoren johdossa merkittäviä sairauksia, silloin määrää, mutta muuten. Koska reseptivapaa lääkkeet, niitä ei ole huone vaan. Olkoon pieni tai iso, niin poikien huone vaan. MD ei ole mitenkään vaikea runkata. En koe mitenkään vaikea sitä. Mä sanoin yleisesti tosta vaahin verotukset. Kokeillaan uudestaan. Oi. Mampu villi äide. Nyt elämäni ykköskunnossa, jonka hongea saan itse tunnossa. Mampu villi äide. Sillanpää Laurissa. Kyllä olisi mahdollista, että voisi antaisi hillan päälle kyllä pusun. Osaisi antaa hillan päälle oikein kunnon pusun, niin oli kaikki kyllä hoidettu. Siellä on mahdollisuus tuskin tulee, että antaa hillan päälle pusun ja näin.